Työpaikka on rento, mutta ammattimainen, niin se mun mielestä kuvastaa oikein hyvin Oittia työpaikkana. Aikaisemmin oli kilpailevalla firmalla ja sitten näin mainoksia ja pelkästään positiivista kuullut täältä, niin päätin hakea ja onni lykkäsi ja pääsin tänne töihin. Parasta mun työssä varmaan ne ihmiskohtaamiset ja asukkaiden ja osakkaiden auttaminen ja siitä tulee mukava fiilis ja kun hyvää palautetta saa, niin se on aina mukava. Kaikki puhaltaa yhteen hiileen ja täällä autetaan ystävää mäessä, jos apua tarvii, niin kyllä suosittelen Oitetta työpaikkana. No miksi Oitille, niin omalla kohdalla se varmuus tuli siinä, että oli jo ihan niin kuin keneltäkään Oitelta erikseen kysymättä saanut hyvän kuvan yrityksestä, kun välittäjänä on toiminut. Ja jotenkin semmoinen erottautui muista isännöintiliikkeistä silloin jo. Ja en tosiaan silloin hakenut edes mistään muuta töitä kuin Oitilta. No, meillä on oikeastaan tosi hyvää työporukkaa, ainakin minut ottanut hyvin vastaan ja varsinkin nyt alussa on niin ihan tosi paljon tullut kysyttyä apua muilta kollegoilta ja kaikilta sitä saa. Parasta mun työssä on ekana tulee monipuolisuus. Mulle ei sovi ihan semmoinen liukuhihna duuni ollenkaan. Ja nuo isot hankkeet, ne haastaa sopivasti. Ne on itselle mielenkiintoisia aiheita. Ja sitten vielä edellistä välittäjän hommista nyt on päässyt pienen palasen ottaa myös myyntiä omaan työhön. Niin sopiva palanen mulle. Omaan työhön pystyy hyvin vaikuttaa, että meillä on joustava työaika. Mä en oikeastaan tällä hetkellä aamulla tiedä vielä, että mulle pääsee työt aloittaa, vaan siinä aamutoimet tehdään perheen kesken ja sitten työaika yleisesti alkaa mulla sitten 8-10 aikaa, jos ei ole mitään palaveria. Ja hyvinkin joustavasti pystyy. Kunhan asiat niin sanotusti hoituu, niin homma pelaa. Mä tulin Oitelle ensin harjoittelijana, eli työharjoittelun suoritin täällä ja sen jälkeen sain mahdollisuuden jatkaa sitten työntekijänä. Mun työtehtävät sisältää muun muassa tilinpäätöksien teon, kirjanpidon teon, vastikevalvonta, vesilaskutuksien hoitaminen, että tosi monipuolisesti sitä laskutusta taloyhtiöille. Ja lisäksi mä teen OIT-isännöinnin laskutusasioita, esim. Maksuvalvontaa. Meillä on etätyömahdollisuus, eli on mahdollista tehdä töitä etänä tai sitten toimistolla. Että toimiston uudet tilat on kyllä hyvät tilat työskennellä. Sitten on olemassa tuo liukuva työaika, eli voi aloittaa työpäivän 7 ja 9 väliin ja lopettaa 3 ja 5 väliin. Ja se on kyllä hyvä juttu, että voi sitten joustaa sitä omaa työpäivää. OIT on mun mielestä työnantajana semmoinen joustava ja kannustava. Ja täällä työntekijät tuntee olonsa arvostetuksi, että oli mikä rooli tahansa talon sisällä. Ehkä parasta mun työssä on siis semmoinen työn vaihtelevuus, että vaikka on kirjanpitäjänä, niin moni voisi ajatella, että se kirjanpitäjän työ on tosi semmoista tylsää ja yksitoikkoista, mutta meillä Oitilla kyllä niin kuin kirjanpitäjän työtehtävät on aika monipuoliset. On täällä ihan hyviä tyyppejä töissäkin. Mulla yrittäjänä on tärkeää se, että töihin on mukava tulla. Sieltä on mukava lähteä kotiin ja taas palata. Me halutaan olla inhimillinen työnantaja. Me ymmärretään ihmisten erilaisia elämäntilanteita. Meillä on ihmisiä töissä, jotka on juuri koulun penkiltä valmistuneita nuoria tai sitten uutta suuntaa uralle hakeneita ja varttuneempia henkilöitä. Me ollaan valmiita tekemään melkein mitä vaan, että me saadaan meidän huipputyypit pidettyä meillä töissä. Me ollaan tehty paljon satsauksia hyvinvointiin. Meillä on esimerkiksi työntekijöistä yksin koostuva virkistystyöryhmä, joka määrätyn budjetin puitteissa päättää, miten me tuetaan ihmisten jaksamista ja viihtymistä työelämässä. Me ollaan hankittu mökki Isosyötteen parhailta paikoilta. Siellä on ihan huikea mahdollisuus viettää vapaa-aikaa ja joskus myös niitä työpalavereita. Jos sä mietit, että minkälainen Oitti on työpaikkana, niin sä voit ihan kelle tahansa meidän työntekijälle soittaa. Me emme väitä, että me ollaan täysin virheettömiä, mutta meillä on hirveän vahva tahto, että me oltaisiin se Suomen paras työpaikka isännöintialalla, jossa ihmiset oikeasti aidosti kokee viihtyvänsä, haluaa kokea välittämistä. Jos sä haluat kokea näitä, niin sit sun oikea paikka on OIT.